hopeatorvet törähtelevät, kun järvelle laskeutuu parvi kevätmuutolla olevia joutsenia. Joutsenet uivat kaulat suorana ja päät ylvästi pystyssä, eikä niiden hahmosta voi erehtyä. Suuret, majesteetilliset linnut tuovat kevään, vaikka talven ote vielä järvessä tuntuu. Pesäpaikat pohjoisessa ovat vielä lumen vallassa, mutta etelässä vesi jo aukeaa. Täällä on hyvä levähtää ja ruokailuun on aikaa. Suuria lintuja katsellessa mieli rauhoittuu. Laulujoutsen on ollut tärkeä lintu jo muinaissuomalaisille. Täällä se odotteli jään reunassa, kun aikanaan saavuimme Suomen rannoille jääkauden vetäydyttyä. Myyttinen, tärkeä lintu on kuvattu kalliopiirroksissa ja on nykyäänkin suomalaisen tuotteen symboli. Laulujoutsen on Suomen kansallislintu ja suomalaisen luonnonsuojelutyön malliesimerkki. Joutsen oli 1940-luvulla sukupuuton partaalla, kun eläinlääkäri, kirjailija Yrjö Kokko kirjoitti kirjoja hätähuutona linnun puolesta. Tämä herätti suomalaiset suojelemaan. Pesiviä pareja oli silloin jäljellä vain parikymmentä. Nykyään kanta on elinvoimainen, yli 10 000 pesivää paria. Itämeren suomalaisten vanhan perinteen mukaan joutsenta ei saanut metsästää tai kuolo korjasi metsästäjän. Kalevalassa tämä kerrotaan lemminkäisen tarinana. Viimeisenä mahdottomana tehtävänä pohjan neidon saamiseksi oli hänellä tuonen joutsenen ampuminen Tuonelan mustasta virrasta. Tästä tehtävästä ei lemminkäinen enää selviytynyt, vaan joutui tuonen virtaan ja pilkottiin palasiksi. Laulujoutsen on pariuskollinen, kuten suuret linnut usein. Ne voivat elää yhdessä jopa parikymmentä vuotta ja saapuvat pesimään samalle paikalle. Enää joutsen ei ole vain lapinlintu, vaan sitä tavataan eteläisintä Suomea myöten. Kansallislintumme pesii koko maassa. Kuulaana syysaamuna kuuluu jälleen joutsenille tyypilliset töräytykset. Muutolla oleva joutsenparvi nousee järveltä siivilleen jatkaakseen matkaa. Ylväs lintu taivaalla piirtyy kuin Suomen lipun negatiivi, valkoinen risti kirkkaan sinisellä taivaalla.